Hei kaikille! Nyt meille saapui kaksi tosi näyttävää ja ihanan väristä mekkoa. Toinen on tää punainen, joka mulla on päällä. Se on tän näköinen. Siinä on V-kaulaukko. Vähän pidemmät hihat. Hihat ei oo tiukat. Ensimmäinen salsakantti lähtee tosta rinnan alapuolelta vähän vyötärön kapeimmalta kohdalta ja seuraava on laskettu tonne polvien yläpuolelle. Tässä on jännä, tässä on epätasainen helma. Eli näette, että edestä se menee tonne mun polven alle ja sitten takaa se menee pohkeiden alle. Tämmönen reipas mekko. Mä laitoin siihen korkkarit ja punaisen huulipunaan, kun mä ajattelin, että mä menisin tällä vaikka illalla syömään tai johonkin pieniin kekkereihin. Mutta tämähän menee myös ihan tennareina ja ihan arkimekkona. Toinen, joka saapuu, on tää ihana vihreä. Tässä on todella kaunis tää miehusta. Siinä on pitsiä, sievät kultaiset napit, 3/4 mittaiset hihat, jossa on kuminauha täällä rannekkeessa. Mekko on pikkasen slimmattu tästä rinnan kohdalta ja sit se levenee alaspäin. Se on hyvin sievä päällä. Ja tää kangas, kun se on viskoosia, niin se laskeutuu tosi kauniisti. Tää on ihan samanlainen kuin tää punainen. Yhdistä näihin korkkarit tai tennarit. Heippa!